Valitse mixer-sävyt, kun haluat hiuksiin täyteläisiä sekoitesävyjä, joilla voit tehostaa muita sävyjä tai käyttää sellaisenaan missä tahansa tummuusasteessa. Mixer-sävyistä löydät voimakkaita, puhtaan pigmentin sävyjä sekä murrettuja, pehmeämpiä sekoitesävyjä. Kun käytät puhtaan pigmentin sävyjä tehostamaan värireseptejäsi, vain muutama gramma tai jopa tippa riittää siihen, että tehoste näkyy selkeästi kokonaisuudessa. Murrettuja, pehmeämpiä sävyjä suositellaan käyttämään vähintään 1/3 värisekoituksesta, jos haluat tehostaa sillä selkeästi kokonaisuutta. Anthracite on hyvin puhdas tuhkamikser. Vaalean pohjaan yksinään käytettynä Anthracite luo noin 6 tummuusasteen harmauden. Kun halutaan vahvistaa vaaleiden sävyjen tuhkapigmenttiä, Anthracitea voi lisätä noin 5% värimassan kokonaismäärästä, jolloin vaikutus on selkeä, mutta sävy pysyy vielä 8-10 tummuusasteella. Muista kuitenkin, että mitä kylmempi sävy on, sen tummemmalta se näyttää. Lisää siis myös clearia sekoitukseesi, jos haluat tummuusasteen pysyvän selkeästi kympissä. Sopii myös Brown-sävyperheen kanssa käytettäväksi, jolloin uskallat lisätä mikseriä 10-30% massaan, kun haluat kevyesti boostata tuhkaisuutta. Voimakasta tuhkaisuutta hakiessasi käytä yksinään tai 50-50 muiden sävyjen kanssa. Viileitä punasävyisiä miksereitä. Viola on hyvin puhdas, viileä violetti, kun taas magenta on selkeästi hieman pinkimpään taittava, kevyesti intensiivisempi ja voimallisempi sävy. Voit käyttää näitä punasävyjen freesauksessa yksinään tai lisätä boostia vaaleimpien sävyperheiden sävyihin lisäämällä miksereitä 2-5% kokonaisvärimassan määrästä sekoitukseen. Ruskeissa sävyissä voit sekoittaa miksereitä rohkeammin joko 50-50 tai 10-30% kokonaisvärimassan määrästä. Näin saat ruskeisiinkin sävyihin voimakkaita, viileitä punaisia vivahteita. Miksereiden intensiiviset punasävyt, punainen, oranssi ja kultakupari, voidaan käyttää yksinään luomaan voimakkaita punaisia tai sekoittaa blond tai brown sävyperheiden kanssa lisäämään sävyjen intensiteettiä. Murretuista sävyistä viilein ja intensiivisin. 6-7 tummuisessa, vaalennetussa pohjassa sävy on todella vahva ja puhdas burgundy. Vaaleammissa pohjissa sävy muuttuu lähemmäs syklaamin sävymaailmaa. Tämä murrettu sävy on sekoitettu tuhka- ja mahonkipigmenteistä. Yksinään Metallic Mauve toimii kauniisti 6-7 tummuisessa pohjassa, luoden hiukseen kauniin metallisen murretun vivahteen. Sävy toimii hyvin myös vaaleiden sävyjen voimistamiseen, sillä se ei ole liian intensiivinen tai tumma. Terrakotta on sekoitus lämmintä ja kylmää pigmenttiä. Voit käyttää terrakottaa näin yksinään tai sekoittamalla muiden sävyjen joukkoon. Terrakotta on myös murrettu sävy, eli uskallat laittaa sitä puhtaita sävyjä reilummin sekoituksiisi. Bronze on miksereiden neutraalein sävy, jossa yhdistyy kupari sekä tupakkapigmentti. Kupari antaa sävylle selkeää lämpöä, mutta tupakkapigmentti neutraloi sekoitusta voimakkaasti. Voit käyttää bronzia yksinään tai esimerkiksi kylmien sävysekoitusten neutraloimiseen.